piti katsoa tuli tänne näin. Varmasti tosi tärkeä toolenpistosta jatkoa ajatellen. Se vähän yhteydet on selonteko, mitä tuo kentällä sun näkökulmasta tapahtuu. Varmaan tässä on niin Jalu ja Puska ja Tseko sanoi kaiken. Ehkä me pelillisesti oltiin tänään, siis mä oon tyytyväinen mun joukkueen pelilliseen esitykseen tänään siihen, mitä yritettiin pelaa putissa, koska kuitenkin mä sanoin jo ennen peliä. Mä sanoin ennen sitä, kun mä lähdin Saksaan ennen sitä Jyväskylä-matsiin, että kaikki puhuu Tamusta ja Tamusta ja niin, ja sitten kävi, että sitten niin Jyväskylässä, varmaan Jyväskylä oli helvetti hyvä, mä olen nähnyt tokan puolella siitä videosta, kun mä Jyväskylä kotiin, mutta kaikki puhuu Tamusta ja Tamu on kova joukko ja talvella jo. Ja hyvä joukko, ja tuolla on pikkuhiljaa tuolla tullut, jotka valiteetti alkaa tulla ihan selvästi sieltä läpi. Se oli totta kai tärkeä voitto, ja se mikä oli mun mielestä, jo niin kuin Jallukin sanoi, siihen tasa, kun pelattiin tasapäät, vaikka tasapäät, me pystyttiin siinäkin mun mielestä aika kivasti välillä osittain ajoittain pelaamaan. Ja sittenhän peli tietenkin muuttuu, kun toiset lentää yksi ulos, niin vastustaja pääsee käyttämään paremmin laitojen kautta pelaamista, ihan luonnollistettiin niitä paikkoja. Paikkoja syntyy useimmin kaveenin pari ihan. En mä ymmärrä veskareissa mitään, mutta ilmeisesti pari aivan uskomaton torjuntaa sittenkään vähän myös meidän omaa pientä kyvyttömyyttä. Mutta tässä kaikessa hienoudessa niin ei saa unohtaa sit kuitenkaan aina niitä tosiasioita, että jos meiltä vietiin ehkä muutama pilkku ja muutama hassu tuomio, niin ehkä Tamultakin vietiin yksi pilkku tänään ottelun aika ratkaiseva vaihe. Mutta